Radio Ylen anto. Jaha, se on taas uusi lähetys. No niin, ketäs meillä on nyt linjoilla tässä? No se on Rane vielä vaan, terve. No, terve Rane. Terve. Ite soittelin vaan, kun tuossa pari puhelua takaperin, kun me kuuntelin tässä, niin joku siellä sanoi, että kun hänellä on sellainen keskittymishäiriö tai joku ja Halo, Rane. Joo, niin. Hallo. Kun minulla on sellainen ongelma, kun ei osaa piättää asioita, jos niitä on kaksi. Niin. Joo. Niin, kato, kun jos minä otan siihen kolmanneksi vaikka joku kolmannen assi, niin sitten minä osaan piättää, että minkä valihe. Voisitko antaa vaikka jonkun esimerkin tästä aiheesta? No tuossa ei ole pitkä aika, kun piti käydä apteekissa, kun nuo reumaliekkeet piti uusia. Sitten meni siihen kassalle, niin myyjä kun kysyi, että maksaako kätteisellä vai kortilla, niin tuli mulle sellainen fiilis, etten osso piätte. Vaikka mulla ei ole edes pankkikorttikaan. Ollut 10 vuotta. Jaha. No niin, sitä vaan, että sitten kun kyseli siltä myyjältä, että olisiko jotain kolmatta maksuvaihtoehtoa, niin se luuli, jotta mie sitä vonkkaamma ja rupesi sit siinä ilveilemään ja miehän nolona miehenä lähdin vuon pois sitä apteekista. Jahas, ja mitenkäs tämä Mut sitten kato, kun tuohon Jorman pielle silipasin tuossa nokarren voita, niin se niinku helpotti vähäksi aikaa. Siis tekee... Mitä? No tuohon Jorman pielle, kun silipas sovoita. Jormalla siis... No jokaisella on tietenkin omat nimensä omalle, varmaan siullakin on. Niin, ymmärrän. Mut et sellaista ois mulla ongelmaa, et mitähän sitä osais tehdä. Joo, kato, mie on jo teinivuosista asti kärsinyt tästä ongelmasta. Mutta sitten siihen ei aina ollut silleen kiinnittänyt huomiota ja sitä silleen on yrittänyt vaan peitellä, mutta tosiaan huomasin tuossa muutama vuosi sitten, että näin on. Ja sit siihen kun vaan silipasin kerran voita, niin... Halloo. Tää on minulle niin innoittava assi vaan, että ajattelin soitella, että kyllä niinku monet on nauranneet, että outo tuollainen, mut... Mitä sieltä... No niin, minä arvasin tämä, et sinäkään ota minua sinne. Ihan samanlainen oot kuin kaikki muutkin, hää. Teknillisten ongelmien vuoksi. Teknisten Ei vittu, teknisten ongelmien vuoksi siirrymme mainoksiin. Radio Ylen anto.